Elikkä morjesta vaan kaikille. Niille, jotka ei tiennyt, mä oon Kai ja mä päätin kokeilla vlogaamista, koska kello on 10 illalla, mulla on tylsää, mulla on huomenna koulua aikaisin ja he pitäisi herätä, eikä jaksa nukkua. Mulla ei sinänsä ole mitään oikein viisasta asiaa, mutta mä ajattelin selittää niinkin tylsästä asiasta kuin Kemin mangapäivistä, jotka oli lauantaina samaan aikaan kuin Kikukon, mutta minä olen tällainen pohjoinen poru, joka ei sinne päässyt, joten minä olin siellä. Mutta joo, eli oltiin Pin kanssa siellä. Ja mä en todellakaan ole mikään puhuja, joten mä tulen olemaan täynnä änkytystä, kaikkia turhuuksia sun muita, mutta me oltiin siellä Hetaliamiitissä. Ihan asiallista oli porukka, ei istuttu missään eteisessä vetämässä kuivapornoa ja sun muuta. Ja piisten kossas preusseja ja minä englantia ja oli hauskaa ja dipadapadaa. Ostin pokeja, söin ne kaikki jo pärjätän näillä evällä dessuun. Ja sitten mä ostin Kurositsujen ekan osan, koska kaikki ehkuttaa sitä ja mä halusin viimein oikeesti kokeilla sen lukemista. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin ehkä mä saatan ostaa toisenkin osan sitten jostain koneesta oikein halvalla ja niin edespäin. Ja tää valo nyt näkyy mun lasessa, että ollaan hienosti, mutta älkää välittäkö sitä pätkän vertaan. Mitähän muuta? Siellä oli joku ihme hyyppä. Kyllä sillä varmasti on nimikin, mutta mä en sitä pahemmin kattelu, vaikka se luultavasti olisi ollut kiva lappu. Se myi mulle tällaisen 10. Yes. Mulla itse asiassa on yksi ruskea lyhyt perukki, mutta surkealaut, niin mä voin tollasten kossata jossain myöhemmässä vaiheessa Remus Lupin ja Harry Potterista. Koska Harry Potter on kiva ja Remus on kiva ja niin Space on tosi helppo kossia. Mulla on rahatilanne vähän sitä luokkaa, kun se voi 15-vuotiaalla ihmisellä olla. 15-vuotiaalla, joka ei saa kesätyötettäväksi kesäksi ja jonka rippirahat meni tähän. Tässä on Aison Caroneos 1100D, jossa ei ole objektiivipalvelua, koska se on jossain kuusessa. Ja ihan näin randomisti. Mulla ei ole PayPalia, joten Pili tilasi mulle tällaisen. Jes, pääsin eroon minun Sermitmassasta tehdystä jollain Sinoperin vammaisella metallimaalilla päällystetystä rautarististä, niin jes. Kemin mangapäivällä oli hauskaa ja yritettiin sitten piilakuvata CMVtäkin. Älkää ihmiset kuvatko CMVtä, jos teitä ei ole kunnon kuvaajaa tai jotain vastaavaa, koska meiltä se ei ainakaan onnistunut. Meillä on randomeita kohtauksia, jossa mä repeän ja jossa mulla ei ole todellakaan selvyyttä siitä, mitä me edes kuvattiin. Ehkä me ensi kerran hankitaan vaan se kuvaaja, että silleen. Mutta joo, on suunnitteilla jotain CMPn tekoa tässä kesällä. Vähän erinäisten porukoiden kanssa, mutta minä ja Piisillä kuitenkin koko ajan ollaan hillomassa. Ja mulla ei Kemin mangapäivästä sinänsä asiaa, koska siellä ei oikeesti ollut juuri mitään. Mitä voi olettaa tämmösen pikkukaupungin pikkumangapäivältä ja niin edespäin. Mutta Desukon tosiaan on vajaan 3 viikon päästä. Mulla on kossi valmiina, ollut jo pitkään, ja se häiritsee mua ihan helkkaristi. Mä en osaa olla ilman sitä autossa ampelemista ja viime hetken konipaniikkeja sun muita. Joten mä luultavasti teen siihen mun piraattipreussin, joka ei edes ole virallinen versio, jonkun liivin, ehkä jossain kankaat jostain todella halvalla ja ajoissa. Luultavasti se aika ei ole mikään ongelma, koska mä pääsen kaupungille ensi viikon maanantaina. Eiku, maanantaina. No kuitenkin ensi viikolla, ihan sama. Ja mä oon ihminen, joka tekee kaiken yleensä melkein heti, jos kyse on ompelusta. Joten ajan kanssa ei pitäisi tulla mitään ongelmia. Mulla on bloggi
blocker tai kone ollut jotenkin vammainen, niin mä en ole voinut lisätä mitään kuvia. Se ei ole antanut sitä tehdä, joten no tosiaan on kossi suunnilleen valmiina, semmonen hieno hattu tehtynä ja kaikkia. Desukonissa mä tosiaan sitten kossaan sitä piraattipreussia. Perjantaina luultavasti Punk Englantia, koska mä haluan kossata jotain muutakin kuin preussia, mulla ei oikeastaan ole juuri mitään viisasta. Ja koska mä lupauduin siihen jo parille ihmiselle, että silloin. Ja vaikka kossaan hetalia, en aio istua pusupirissä järkyttävässä nuorempia ja vanhempia kävijöitä, koska musta pusupirit on jotenkin häiritseviä. Tai sitten, joo, mä en oo mitenkään erityisen. I have no word. Joku varmasti. No kuitenkin en ole erityisen läheisyydestä nauttiva ihminen yleensäkään. Mua häiritsee saatanasti ihmiset, jotka tulee halailemaan koneissa. Ilman lupaa. Takapäin. Sinä Essi tiedät, kenen, että minä puhun sinulle. Jos sä nyt näet tän. Mä luultavasti linkkaan video ihan sulle kiusakseni vaan. Mutta joo, sitten Animekonissa olen lauantaina tai sunnuntaina riippuen siitä, milloin siskolla on sukoceramiitti. Ja siellä sitten mä oon luultavasti SS-preussana, joka oli käytössä Oulun Sibikonissa. Alun perin piti olla SS Saksa, mutta mä en kehtaa sliipata tota mun peruukkia, koska se voisi mennä pilalle ja sinne menisi sitten parin vuoden kossit samalla. Enkä mä millään kehtaa tästä. No niin. Drakoniin ilmeisesti olen tulossa, ainakin lauantaina. Venin kanssa. Ja en tiedä vielä mikä kossi mulla silloin on. Luultavasti jotain vanhaa kierrätettävää, koska mulla on ensi vuoden vähän isompia suunnitelmia. Ja sitten mulla on ollut animeseminaari lauantai ja sunnuntai. SS-preussi ilmeisesti toisena päivänä, ehkä piraattipreussi toisena, en tiedä. Olen tylsä ja kossaan pelkkää hetalia. En sitten tiedä, kossaanko mä lokakuun Kemmin mangapäivillä jotain, jos edes menen sinne. Voi olla, että menen, koska pääsin siis ehkä Piin kanssa. Hehe. Ja Pii tosiaan asuu siellä vähän yli 100 kilsan päässä, niin ei aina nähdä. Moi! Mutta tosiaan ensi vuonna mulla on sitten tämmönen isompi kossiprojekti, joka on ylläri hetaliaa. Ja ilmeisesti nyt tulee olemaan steampunk-versio englannista ja Pii suunnitteli sen mulle. Mun piti itse asiassa linkata sekin blogi, mutta ei pystynyt, joten minä nyt näytän hyvin epämääräisesti, että se on tällainen. Se on kiva suunnitelma. Siihen tulee kaikkia kivoja pyssyjä ja takkeja ja kaikkea jännyyksiä, jos osaa tehdä. Hyvin todennäköistä, että en osaa. Ja ensi vuodelle ilmeisesti mä kossaan jotain muutakin kuin hetalia näin vaihteeksi. Mä oon ajatellut 07 Coastin kastoria, jos mä saan siihen peruukin. En välttämättä saa. Toinen vaihtoehto on se, että joku Studio Ghibli elokuvan tyyppi. Mä inspas kauheasti kosata tätä Arrenia. Muistinhan nimen oikein. Mä väsyttää. Mulla on yövaatteet päällä. En muista mitään. Ja. Mitähän muuta. Kuitenkin se Steampunk Englantisten tosiaan tulee olemaan se isompi projekti ensi vuodelle. Ja se ei nyt tule muuttumaan. Ei vaikka mikään olisi. Ei vaikka kuinka huvittaisi tehdä mitään muuta isompia hetalia kosseja. Mä en oikeastaan tiedä. Mun pitäisi joskus tehdä ehkä joku postaus siitä, miksi mä kossaan hetalia. Luultavasti senkin voisi tehdä tällaisena blog-hommana. Koska mä jotenkin ihastuin tähän pöllistelyyn tässä muutaman minuutin aikana. Ei hajoakaan kuinka vaan tää on kestänyt. Ja niin edespäin. Mä periaatteessa voisin nyt näyttää jotain Work in Progress-hommaleita tosta mun piraattipreussista, mutta tämä mun blogger ei edelleenkään suostu lisäämään niitä kuvia, perkele. Jos tässä postauksessa kuitenkin on niitä kuvia, niin on hyvin todennäköistä, että mä oon varastanut isäni koneen ja lisännyt tämän videonkin sen kautta.
ihan vaan siltä varalta, että se ei enää tätä videotankaan lisätä. Näin. Ja Piin kanssa luultavasti pitäisi tehdä joku yhteinen hieno vlog-hommeli tässä jossain, kunhan nähdään luultavasti vasta Desugonin aikaan. Ja Desugonin mun pitäisi tehdä tai muokata sille tuon mun piraatti-englantitakkikin, koska mä en sitä oo luultavasti tänä vuonna käyttämässä ja mulla on kauhean hinkua saa sille ottaa käyttää ja Pii halusi käyttää sitä ja niin edespäin. Näin. Mutta moikkelis sitten vain tästä eteenpäin. Eikä mulla mitään muuta asiaa ollut. Ei niin, että tässä ei olisi mitään asiaa sinällänsä ollut. Hei hei!